minkälainen on hyvä mökkiläisen ja kesäkalastajan mato onkin. Jos lähdetään vavasta liikkeelle, kannattaa hommata riittävän köykönen vapa. Oikeastaan tämmöiset perusteleskooppivavat, mitä tavarataloissa myydään 5 € hinnalla, niin ne on aivan käyttökelpoisia. Hyvä yleisonki on 4-metrinen, sillä ylettyy jo riittävän kauaksi rannasta ja pystyy myös pitämään hieman syvyyttä kohossa, niin ei olla aivan varpailta joudutaan onkimaan. Jos on pieniä lapsia, niin 3-metrinen onki on vielä köykösempi ja näppärämpi, mutta sitten ranta saa olla hieman syvempi, että yletytään onkimaan riittävän kaukaa. 5-metrisellä onkin jo hyvinkin kaukaa ja se soveltuu myös aikuisen käyttöön ihan hyvin. Mutta 10-vuotiaasta ylöspäin lapset pystyy tällä 4-metrisellä onkimaan ihan loistavasti. Nämä teleskoopivavat on näppäriä kuljettaa, ne menee kasaan ja helppo vetää sitten pitkäksi siellä paikan päällä. Mutta itse se kalastava osuus, eli onkin laite, kannattaa hommata tällainen puikkokoho. Monet puhuu kilpaonkilaitteesta, mutta nämä on ihan normaali puikkokohoja. Ja koho on painotettu, eli siiman on laitettu kohon alapuolelle painoa sillä, että se kelluu sitten, että siitä näkyy pelkästään antenni. Antenni on se indikaattori, joka siinä reagoi siihen kalan liikkeeseen. Kun se on painotettu sillä tavalla, että on pelkkä antenni veden pinnalla, niin se vetovastus sinne veden alle, kun kala tarttuu syöttiin, niin on hyvin pieni ja kala ei huomaa petosta ja pitää syötin paremmin suussaan. Ja tänne alle on siinä laitettu riittävä määrä painoa, että se koho on saatu kellumaan pystyssä ja sillä tavalla, että antenni vain näkyy. Ja käytettävät koukut on hyvin pieniä. Pieni koukku tarttuu suurenkin kalan suuhun ja aika hyvin kestää siellä nahassa. Mutta jos koukku on kauhean suuri, niin se ei tartu pienisuisen kalan huuleen ja jää kalat saamatta. Vahvalankainen pieni koukku, niin sillä saadaan isommat ahvenet ja lahnakin tulee tämän kokoisella. Tämä on joku koukku koko 12, niin tulee ylös. Sitten tämä onkilaitteen mitta. Tehkää siitä noin vavan mittainen. Voi olla hieman lyhyempi kuin vapa, mutta jos se on vavan mittainen onkilaite, niin tää on helppo heilauttaa täältä vavan päästä pitämällä. Niin onki veteen ja kun kala tulee, niin nostaa vapa pystyyn, niin kala heilahtaa automaattisesti samalle korkeudelle ja saadaan se napattua sieltä pois. Missään nimessä siima ei saa paljon olla lyhyempi eikä ennen kaikkea pidempi kuin vapa, koska se on niin vaikea käyttää. Tällaisella yksinkertaisella 10 € setillä, niin pääsee aika laadukkaaseen kalastukseen kiinni.